Toisinaan peitesivuja täytyy asetella eri asentoon kuin oletuksena pystyy. Kätevintä on ensin määrittää peitesivulle mitat. Esimerkkitapauksessa meillä on 2400 korkea ja 585 leveä peitesivu. Käännä peitesivu ensin rotaatiotyökalun avulla vaakaan antamalla Z-akselin arvoksi 90 astetta. Tämän jälkeen tartu peitesivuun sijoittelutyökalun avulla. Punaisella nuolella siirrät peitesivua pystyttäissuunnassa, sinisellä nuolella syvyyssuunnassa, vihreällä nuolella leveyssuunnassa. Asettele lopuksi peitesivu paikoilleen kämmentyökalun avulla, tarttumalla peitesivuun kiinni ja raahaamalla se paikalle.